Terve, terve kaikki Fytykässin kuuntelijat. Tervetuloa Accenturen minisarjan uuteen jaksoon. Mun nimeni on William von der Katariina Studiossa, Moi. Isaac Köpiksessä. Ottakaa kanava Moi. haltuun, missä ikinä kuuntelettekaan lyhyt ja ytimekäs intro, koska meillä on tosi mielenkiintoinen vieras tänään, Hannu Kruuk. Tervetuloa. Kiitos. Yleensä meidän introt on just noin lyhyitä ja annetaan heti, heti lava vieraalle, niin tota, kuka sä oot ja mitä sä teet? No. Hannu Kruk, tosiaan SOK-pääjohtaja ja, ja, ja sanotaan, että mitä tällä hetkellä tekee, niin se on aika monipuolista. Et meillähän on marketkauppaa, sitten on ravintoloita, hotelleja, bensaasemia, tavarataloja, pankki. Ni, ni se tekeminen vaihtelee kyllä, että ei kovin samanlaisia päiviä ole montaa peräkkäin. Miten se on niin tämmöisessä isossa isossa, s on kuitenkin, niin kuin kaikki tietää varmaan Suomessa lähestulkoon, lähes ja, ja niin kuin sanoit, te olette, te olette aika, aika monella toimialalla mukana, ja te ette ole ihan hirveän pienesti niissä mukana, niin minkälaista on niin kuin pääjohtajan tehtävä semmoisessa firmassa, missä on noin paljon? Sehän ei voi olla ihan hirveän detaljita tekemistä ainakaan joka päivä. Joo, mä varmaan vielä opettelen sitä niistä tekemistä, että mulla on nyt se viisi kuukautta suurin piirtein takana, niin mutta ehkä niinku, jos, jos, miettii sitä, mitä he tekeminen on, niin se on enemmän suunnan antamista ja, ja, ja niinku, yrittää ymmärtää, mihin maailma on menossa. Kysyy paljon kysymyksiä, koittaa niinku, sitä kautta sit myöskin sitä organisaatio saada ymmärtämään jotain, ehkä että asiaa katsotaan eri, monella eri, eri kantilta. Juuri niin. Just niin. Miten sanoisit pääjohtajana, mutta osuuskunnat tota, yritysmuotona, lyhyenä kysymyksenä, mitkä on sen hyödyt, hyödyt ja haitat niin kuin pääjohtajan näkökulmasta sun mielestä ylipäätään? No haitat varmaan, jos miettii niin kuin perinteistä konserniin, niin, niin perinteisessä konsernissa niin, niin pääkonttorista tavallaan käsketään ja sitten muut tekee, mutta osuuskunnassa, niin meillä on 19 osuuskauppaa, jotka omistaa SOK. Ja, ja sitä kautta, niin ne niin, niin on kaikki itsenäisiä osuuskuntia, niin mikään ei mene käskemällä, että kaikki pitää tavallaan myydä sitten ja, ja saada kaikki ymmärtämään asian tärkeys. Että se on varmaan se haaste, että me ollaan toisaalta, me ollaan niin kuin hitaita, kun pitää kaikki 19 saada siihen mukaan, mutta sitten kun me saadaan kaikki 19 mukaan, niin meillä on sitten taas valtava sitoutuminen ja hyvä läpivientikyky siinä niin. Kyllä, ja paljon asiakkaita, jonne, jonne varmaan niin kuin sitten kokeilla uusia, uusia ideoita. Et tota, S-etukortti ja muut vastaavat, niin on aika tuttuja monelle. Ja sitä kautta teillä on aika, aika laaja asiakaskunta ympäri Suomea. Et sitten jos, jos, tulee semmoinen into päälle, niin, niin aika, aika niin kuin paljon myös lihasvoimaa tavallaan jalkauttaa uusia ideoita siihen asiakaskuntaan. Joo, meillä on 2,5 miljoonaa asiakasomistajataloutta ja 3,8 miljoonaa vihreitä korttia Suomessa. Että kyllähän se näin pienessä maassa, jos lapset jättää pois, niin on aika iso prosentti. Että voi sanoa, että meillä on reilu 80 prosenttia asiakasomistaja talouspeitto koko Suomessa. Joo, mm. no, se olisi semmoinen mä ruunen, että jos Futugast podi podillakin olisi samanlainen peitto, niin se olisi, se olisi ihan mielenkiintoista joka jaksossa. Että ehkä se pitää millä yrittää, tahansa yrityksellä, niin, niin, <coughs> niin kyllä, se on olisi aika kova. Ehkä se pitää S-ryhmän kautta yrittää jotenkin jalkauttaa joka se Joo, kotitalouteen. kuulostaa <coughs> hyvältä. <hyvälle, tos> Täällä jo, jo bisneksiä. Kyllä. Hei, kiinnostaa. kaverilla oli hyvä juttu silloin, tota, sitä, sitä kutsuttiin omistajakortiksi jonkun jutun jälkeen niin, tai jonkun ajan jälkeen, niin tota, Aina välillä, kun se meni kauppaan ja kauppa oli just menossa kiinni ja ne myyjät sanoivat, että anteeksi, anteeksi, kiinni. niin se oli että ei kun mä omista ei mitään tämä nopea <tum> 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 Joo, näinhän se on. Eli jokainen suomalainen, jolla on vihreä kortti, niin omistaa sen yhden osuuden o, jostain osuuskaupasta. Ja, ja sitten nämä osuuskaupat omistaa tosiaan sitten SOK. Mm. Joo, mä olin tästä pohtimassa, että, tuota, että just kun teillä, teilläkin on niin laaja toi paletti, millä toimitaan ja sitten viimeaikaiset tapahtumat on toki sitten osa vaikuttanut niin kuin hyvinkin negatiivisesti ja osaan sitten niin kuin positiivisestikin, että, että tuota, toi ravintola- ja hotellibisnes on tyykannut aika paljon. Mikä teidän kokemus on jotenkin viedä läpi, tai, tai sullekin niin kuin viedä yritys läpi tuollaisesta kokemuksesta ja niin kuin rakentaa uudelleen ja jatkaa niin kuin tällaisen ajan jälkeen? Miten sen epävarmuuden kanssa toimitaan? No joo, jos peruutetaan niin kuin vuosi taaksepäin, kun tämä pandemia lähti, niin, niin silloinhan ei oikein kukaan tiennyt mistään mitään. Että meillä oli sillain niin kuin todella niin kuin tiiviisti pidettiin kriisi. Meillä on tämmöinen crisis management team, niin crisis management teamin ympäriltä kokouksia ja koitettiin ymmärtää Viestittiin tosi aktiivisesti niin, niin kuin firman sisällä kuin sit myöskin kentälle ja ulospäin. Pyrittiin tuomaan kaikki turvavälineet mahdollisimman aikaisin sinne, niin sinne etulinjaan, koska mehän ei tiedetty, miten tämä tauti leviää ja mm. miten se niin kuin vaikuttaa sit myymälöissä. Ja me onnistuttiin itse asiassa aika hyvin siinä, niin että et meillä ei siinä alkuun tullut minkäänlaisia tartuntaryppäitä. Sitten ne muutamat tartunat, mitkä tuli, niin ne tulikin sitten niin muista. Tartuntaketjuista, niin, niin se pikkusen helpotti ja rauhoitti sit sitä tekemistä. Et, et se, oli, se oli tosiaan siinä alussa niin kuin äärimmäisen haastavaa, kun ei ollenkaan tiennyt, minkälaisen vihollisen kanssa tekee töitä. Mutta se lopputulos, kun me tosiaan viestittiin aktiivisesti ja tuotiin sinne myymälöihin niitä turvavälineitä oli se, että, että henkilöstökin niin kuin koki, että, että oikeasti arvot on jonkun arvoisia silloin, kun niitä aletaan. Niin kuin Kriisitilanteessa toteuttamaan ja mehän saatiin huikea hyvät työtyytyväisyysluvut viime, vu vi anteeksi, viime vuodelta, että et jokainen osuuskauppa paransi ä, työtyytyväisyyttä. Ja, okay. ja, ja sitten kun me ollaan mukana semmoisessa, missä on niin kuin aika paljon kansallisesti yrityksiin, niin joka kokoluokassa oli, oli joku osuuskauppa kärjessä. Eli, eli isoissa yrityksissä oli PS oli ykkönen, sitten keskisuurissa oli vaarupuuden Osla ykkönen ja sitten Neot, meidän neste-yhtiö oli pienten yritysten kärjessä. Niin, niin, se oli tosi, tosi hieno nähdä, että, et se työ myöskin tuotti hedelmää. Kyllä. Haluaisitko viedä meidät takaisin siihen päivään? Mä muistan, mä olin silloin köpiksessä, kun se tapahtui se kun tuli ensimmäinen lockdown ja yhtäkkiä kaikki kaupat tyhjäni. Se oli se ensimmäinen päivä, kun jotenkin se iski. Ja se oli mun mielestä kauppojen kautta, missä se niin ilmeni jollain tavalla, että nyt tää on joku juttu ja ihmiset reagoi. Niin miten se oli teidän näkökulmasta se päivä? Ja oliko Suomessa vastaavalaista yhtä päivää, milloin kaikki ikään kuin, niin kuin lähti? No kyllähän se oli sanotaan yksi viikko. Se oli se ensimmäinen Joo. viikko silloin ma maaliskuun puolesvälissä. Niin, niin, niin ehkä nyt jos miettii, että miten se isoiten näkö oli se, että vessapaperi loppu et ihmiselle nähdellä. tuli hirveä tarve ja, stokata vessapaperi kotiin, ettei varmasti lopu. Ja, ja tota, Mutta näkyy se sitten niinku vähän pidemmällä jänteellä myöskin niinku tiettyjen kansainvälisten vaikkapa spaget, italialaisen spagetin tai tällaisten tuotannon kautta, et, et sieltä alkoi tulla viivästyksiä. Mut, me myydään yli 80 prosenttia kotimaista tuotantoa eli kaikki, mitä myydään S-ryhmän kaupoista, yli 80 prosenttia on kotimaisia, niin, niin, niin tämä kotimainen arvoketju, niin, niin, niin se kyllä jousti ihan älyttömän hienosti. Että, että sitä niin kuin, se oli ehkä semmoinen, mitä niin miettii, että miten teollisuus pääsee tekemään, mutta siinä sitten yhdessä niin kuin se on tärkeää, että kauppateollisuus yhdestä kriisitilanteessa niin kuin kaventaa tuotevalikoimaa, pidentää sarjoja, varmistaa sen volyymin läpimenon. Niin se onnistui kyllä tosi hyvin. Sitten täytyy toinen niin kuin positiivinen peukku antaa sit logistiikalle, että niin logistiset määrät niin ne kasvoivat 3-40 prosenttia niin kuin per päivä niin kuin joka päivä. Niin, niin, sehän laittaa kyllä sen logistiikan aika tiukoille, niin, niin kyllä täytyy sinne antaa kyllä äh, kimppuruusuja tosi hienosti hoidettu. Kyllä. Tota, tämä korona on ehkä hyvä aasinsilta meidän aiheeseen, joka olisi vähittäisi niin vähittäis, tulevaisuus, ja, ja tuota paljon puhutaan tämän koronavuoden jälkeen, että digitalisaatio ja verkkokauppa ja tietyt asiat, niin otti viiden vuoden harppauksen tai kymmenen vuoden harppauksen tai kolmen vuoden harppauksen, sillä ehkä ei ole väliä, mutta että se, että se on ainakin se on se vauhti ja se implementaatio on kiittynyt tosi paljon viimeisen 12 kuukauden aikana ja tota miltä teidän näkökulmasta näyttää ja vähittäiskauppa tietysti aika laaja konsepti, sen sisällä on aika paljon erilaisia asioita, mutta tota, jos kuitenkin lähdetään sitä kautta purkaa sitä, niin miten te katotte niin tätä vuosikymmentä etenkin nyt koronan jälkeen, että mitä siellä on, on tulossa? No jos lähtee, niin, niin näkökulmia on niin paljon, jos lähtee liikenteeseen vaikka työn tekemisestä, niin, niin ehkä se isoin muutos kuitenkin, mitä tapahtuu on työn tekemisen suhteen, että kun ihmiset siirtyy yhtäkkiä koteihin tekemään ja miten nopeasti niin kuin, niin kuin, tämä transformaatio tapahtui sitten, että et, et, siinä mielessä niin – Ehkä semmoinen iso tulevaisuuden ajat niin kuin dilemma, mikä meillä on, että kuinka paljon me tarvitaan jatkossa toimistotiloja ja minkälaisia ne tilat on. Sitten jos meillä on niin kuin että osittain töissä, osittain kotona, miten me niin kuin rytmitetään sitä niin, että ihmiset olisivat samaan aikaan töissä. No miten se vaikuttaa sitten niihin toimitiloihin, että pystytään että me pienentämään toimitiloja? Tämä on varmasti yksi semmoinen. Niin kuin tärkeä kysymys, mutta siellä, siellä oli tosi, tosi iso, iso hyppäys kyllä. No sitten jos mennään ruokakauppaan, niin ruokakauppa toki niin kuin oli, koki semmoisen ison hypyn, mutta ei se hyppy sitten niin, niin älyttömän iso kuitenkaan, ole, jos me mietitään, että, että Suomessa viime vuonna, niin 97 prosenttia kaikesta ruoasta myytiin kuitenkin perinteisestä kivialkakaupasta. Se kolme prosenttia meni sinne verkkoon ja, ja nyt se on taas tässä näin alkuvuoden aikana ehkä vähän tullut alaspäin. Et, et Joo, tosi moni on kokeillut ja on isoja alueellisia eroja. Tämä pääkaupunkiseutuhan selkeästi, niinku, jos miettii, parhaiten ottanut tämän näin tämän verkkokaupan haltuunsa. Toki täällä voi kaupaskäyminen olla hankalinta, että se myöskin niinku, tarjoaa. Hyvän, hyvän mahdollisuuden helpottaa sitä asiointia. Mutta sitten muualla Suomessa, niin, niin sinne on itse asiassa kauppoihin aika helppo mennä, on isot parkkipaikat ja, ja se antaa sitten omaa niin kun, tyydytystään, kun pääsee, pääsee kauppoihin käymään. No sitten käyttötavarakauppa ehkä on, on sitten vähän erilainen, että et jos katsoo, uk tuli lukuja, että 40 pinnaa niin käyttötavarakaupasta on jo verkossa. Ja kyllä me nähdään täällä Suomessakin, että, että kyllä käyttötavara menee niin kuin nopeammin sinne verkkoon ja, ja se kehitys varmaan jatkuukin vahvana. Että et ajatuksellisesti niin kuin oikeastaan ne, aja, ne niin kuin vaihtoehdot, mitä on, on se vaan, että niin kuin kuinka pitkän toimitusajansa hyväksyt, niin sitä mukaan se valikoima voi kasvaa eksponentiaalisesti sit vaikka kuinka isoksi. No sitten jos katsoo vaikka polttonestekauppaa, niin siellä niinku, se on toki, meillä on ABC-appi, joka on tosi turvallinen ja hyvä maksutapa, mutta se ei ehkä tuo niin paljon. Tässä voit pesut maksaa sillä, niin no, mitä sinne tuotiin sitten, kun ei ravintolasta saanut myydä, sai pelkästään takeawayta, niin sinne aika nopeasti sitten tehtiin appit, että sä pystyt tilaamaan takeawayit sinne ulos. Mm. No sitten hotellit, Hotelli, hotellien myyntikanavana on ollut oikeastaan jo tähänkin asti hyvin pitkälle niin online-kanavat, et, et, se, on, se on iso kanava, ja siellähän nyt Ehkä niin kuin voi ajatella, että se on pudonnut se, se niin kuin verkon käyttö, kun hotelliasukkaita ei hirveän paljon ole ollut. Että jos ottaa vaikka pääkaupunkiseudun, niin täällä on reilu puolet on turisteja, ulkomaalaisia, yöpyjiä, niin silloin se vaikuttaa aika isosti tähän pääkaupunkiseudun hotellikauppaan. Toki viime kesä oli tosi hyvä. Niin kuin Kehä Kolmosen ulkopuolella, siellä hotellien käyttöasteet oli joissain, jopa myytiin ei ole, tai että oli koko kesä loppuun myyty. Okay. No sitten Sokos niin ja Prisman käyttötavara, niin, niin siellä sitä täytyy parantaa koko ajan, että, että se on se haaste tällaiselle toimijalle, kenellä on vahva kivialka on se, että miten sä tekisit siitä verkkokaupasta vielä vahvemman, että et siellä olisi vielä laajempi valikoima ja se toimisi. Et sen kanssa me taistellaan tässä näin koko ajan. No Sitten meillä on S-pankki. S-pankkihan oli niin kuin mobile first strategialla tehty niin kuin alusta pitäen, eli meillä on ollut hirveän vahva niin kuin mobiili presenssi siinä, niin, ja siihen on yhdistetty sitten se omistaminen, eli, eli asiakasomistajuus. Ni, niin se on, se on kyllä ollut, ollut niin kuin äärimmäisen tärkeä tässä transformaatiossa. Kyllä. Aika huomaa, että teillä on tosiaan aika laajasti eri, eri bisneksiä, mutta ehkä yksi sellainen, mikä on ollut niin kuin eniten tapetilla, tai paljon on ollut tapetilla, on, on tietenkin niin kuin vähittäiskauppa ja, ja sitten ruokakauppa. Voisi puhua siitä ruokakaupasta vähän, koska sitä on ainakin itse ihmetellyt, että miten se on vieläkin niin vähäistä kuitenkin se, se ostaminen, Ää, 3 prosenttia toki on on aika iso harppaus siitä, mitä se se aikaisemmin varmaan ollut ainakin tää pääkaupunkiseudulla, niin, niin luvut ö, on noussut koronavuoden aikana. Nyt on tullut uutisia, että on tulossa sitten uusia toimijoita Norjasta ja, ja myös suomalaisia tämmöisiä nettiverkkokauppoja on alettu tai ruokakauppoja on alettu perustaa, että et siinä on ainakin tulossa aika paljon kilpailua. Toki ne volyymit on varmaan teidän, teidän niinku Kansallisiin volyymeihin verrattuna aika pientä, mutta tota, onks jos mm -hmm. niin, ottaa tarpeeksi pitkän haarukan kymmenen niin vuoden tähtäimellä, niin äh, onko tämä vähän sama keskustelu, mitä käydään ravintoloiden kanssa, missä väitellään, että meneekö kaikki tai niin suuri osa myynnistä volttiin tai vastaaviin vai haluatko tai ihmiset vielä mennä paikan päälle syömään, niin, niin tota, miten mitä käy? Se on totta kai mahdotonta ennustaa, mutta kyllä teilläkin varmaan joku hypoteesi on, että, että tota, mikä sen osuus tulee olemaan vaikka viiden, kuuden vuoden päästä. No jos ajattelee sitä ehkä niin päin, että kun oli tämä per vanha perinteinen kivialkakauppa, eikä ollut verkkokauppaa, niin sehän oli tehty mahdollisimman tehokkaaksi. Oli hyvät kauppapaikat, jotka oli tuotu niin kuin ikään kuin optimaalisiin paikkoihin. Ja, ja, ja nyt sitten verkkokauppa tulee sieltä, niin, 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 niin verkkokaupan täytyy kilpailla nyt sitten taas sillä äärimmäisellä asiakaskeskeisyydellä ja asiakaslähtöisyydellä. Että aikaisemmin oli, oli niin kuin isot kalat, jotka söi pienet kalat. Hmm. Koska tehokkuus oli kaiken A ja O, että sulla oli äärimmäisen tehokas prosessi, millä hän tuotit sieltä teollisuudesta tavarat sinne kauppaan. Ja, ja nyt tosiaan lähdetään siitä, että se asiakaslähtöisyys on. Ja, ja meillä on paljon mielenkiintoisia startuppeja ja, ja sitten näitä uusia yrittäjiä, jotka tulee, niin, niin ne tuo jollain lailla sen asiakaslähtöisyyskulman eri lailla – vaikkapa valmiita ruokakasseja tai sitten on jotain muuta tuotu siihen, niin se on semmoinen haaste, että jos me mietitään tätä meidän isoa pyörää, että meillä on Sipoossa niin kuin jakelukeskus, jossa on 50 000 robottia tekee töitä ja, ja niin kuin sieltä menee puolet Suomen ruuasta, niin sitä niin kuin robotti niin kuin tavallaan prosessia, ei saisi mennä niin kuin häiritsemään, mutta se kerää niin kuin tuote erä kerrallaan, että sulla on aina laatikollinen tavaraa. Ja sitten kun me aletaan mennä niin, että kerätään asiakkaalle, niin sulla pitää olla yksi tuote sieltä, niin sieltä tuoteerästä, niin se ei, se ei oikein tuohon prosessiin sovi, niin meidän täytyy miettiä niin kuin erilaisia keräysprosesseja. Et, et nyt on myymäläkeräys. Myymäläkeräys on varmastikin ratkaisu. Paikkoihin, joissa se kysyntä ei ole vielä kovin korkeata, niin sinne ei kannata rakentaa mitään, niin kuin vaikkapa Dark Store, jossa sulle ei ole asiakkaita, vaan sä oot laittanut ne niin kuin tuotteet niin, että ne on helppo kerätä sieltä. Niin. Tai sitten tulee jonkinlaisia micro full jotka on tämmöisiä myymälöiden yhteyteen tehtyjä, va, niin kuin rajatun valikoiman jakelukeskuksiin josta sitten voidaan myymälästä hakea niitä muutamia tuotteita, mitkä ei ole siinä niin kuin automatisoiduskeräyksessä. Tai sitten niin kuin vaikkapa tällä Odalla, joka tulee Norjasta, niin heillä on sitten taas vähän erilainen systeemi, että siellä on se 4-5 tuhatta artikkelia, jotka kerätään sitten semiautomaattisesti laatikoihin. Niin, niin, niin tämä ehkä on se vaikeinta, että missä vaiheessa mikäkin uusi keräysteknologia otetaan käyttöön. Sitten maailmalla on vaikkapa Okado, joka on englantilainen ja heillä on sitten niin robottiarmeja, jotka kerää sitten kuluttajakohtaisia laatikoita aina kerrallaan. Niin tässä täytyy olla tosi tarkkana ja, ja niin kuin se on aina, että missä vaiheessa niin kuin teknologia on riittävän kypsä, että siihen kannattaa tehdä investointi ja, ja toisaalta taas missä vaiheessa asiakaskunta on riittävä kypsä, että sieltä tulee se volyymi, että se maksaa sen investoinnin takaisin. Mm. Niin ja siinä niin kuin mitä äh, Vilikin sanoi, että et kilpailua on tulossa markkinoille, mitä niin miten se, se balansoidaan se kilpailutilanne, että missä kohtaa kannattaa mennä siihen eturintamaan. Niin kuin sä sanoit tai ymmärtäisin, että se on ehkä sitten vähän tällainen regionaalinen lähestymistapa mahdollisesti, että just vaikka pk-seudulla tota, sitä tarvetta on niinku, aktiivisemmin kuin sitten ehkä niinku, ää, kähä kolmosen ulkopuolella. En tiedä, tota, onko se niin vai, vai meinaatteko te uudistaa kaiken? Niinku? Se on varmastikin, niin, mennään hyvin paljon pienempiinkin alueihin, Puh, puhutaan vaikka kaupungin osista, että se saattaa olla okay. se, niin kuin mikä, mikä pitää ratkaista se ongelma, että onko kaupunki jo niin kuin liian iso käsite. Näitä näit, niin harjoitellaan nyt ja yritetään löytää sitä viisasten kiveä, mitä se voisi olla sitten. Mm. Tähän liittyy aika oleellisesti siihen myös, että äh, miten me käytetään meidän kaupunkitilaa, mitä varten kaupunkitila. Äh, on olemassa. Nyt puhutaan paljon Helsingin keskustasta ja siitä, että no Riippuu näkökulmasta. Toki joko sinne ei pääse autolla, siellä ei ole parkkipaikkoja tai että se ei ole tarpeeksi viihtyissä, siellä ei halua viettää aikaa ja siksi se näivettyy. Siihen on monta näkökulmaa, mutta kuitenkin se niin keskustelun ytimessä on aina se, että miten Helsingin keskusta saadaan elävöitettyä. Mutta kysymys herää sitten keskustelun lomassa, että, että kannattaako sitä ajatella edes näinä, ja Mikä on keskustan rooli niin kuin niin kuin kaupan keskuksena, jos... Niin, jos henka lähtee keskustasta. Niin, niin tämä tää on tosi mielenkiintoinen, jos peruutetaan viime vuoteen ja otetaan Helsinki 10, niin se oli postinumeroalue, missä meidän tappiot oli ylivoimaisesti suurimmat viime vuoden aikana, koska Aha. sinne sijoittuu paljon hotelleja, monta hotellia meiltä, useita ravintoloita ja sitten myöskin ne päivittäistavarakaupat, jotka oli siellä Helsinki kympissä, niin sieltä hävisi asiakkaat ja sitten myöskin käyttötavarakauppa. se oli niinku täydellinen. Ja tämä sama toistui aika monessa niinku myöskin maakuntakeskuksessa. Et kyllä tämä niinku, jollain lailla meidän pitää löytää se tasapaino siitä, niin että et siellä on työssä käyviä, siellä on asujia, siellä on turisteja ja kaikkien pitäisi pystyä pärjäämään, mutta onhan se surullista, jos tänne Tulee taas, te ette ole kukaan teistä sitä 90-luvun lamaa ollut ainakaan siinä määrin katsomassa, niin, niin, niin silloinhan täällä ostoskeskukset täytty kirpputoreista. Mm. Et kun oli tyhjiä tiloja, niin niihin laitettiin kirpparit tai sitten oli kolmoskalja baari siinä. Et, et, niin se, oli, se oli tosi surullista ja sitähän me ei haluta. Mehän halutaan, että keskustat pysyy niin virkeinä. Ja mä luulen, että kaikilla on vähän sama tavoite, mutta sitten niin kuin monta kertaa kun me tehdään niitä hienoja kuvia, eikö niin siellä aina paistaa aurinko ja sitten ihmiset on shortsit jalassa ja, ja hame päällä siellä niin juomassa drinkkejä. Mutta Suomessa ei valitettavasti ole. 12 kuukautta, että sä voisit olla siellä niin, niin kuin shortseissa naukkailemassa e, hyviä mohiittoja, niin, niin valitettavasti se on niin kuin vaan toivetta, jolloin sulla on puolet vuodesta, kun siellä ei ole ketään naukkailemasta. Kyllä. Tämä on ihan totta. Niin, Suomen kesä on paras viikonloppu vai miten se menee? Niin. Mun, mun täytyy tähän sanoa niin kuin taiteilijana, mikä olen osan, äh, toisen osan elämästäni, että on paljon taidekollegoita, puhuttu, että miten hienoa olisi, hyödyntää niitä tyhjentyviä tiloja just vaikka sitten niin kuin studiotiloina ja elävöittää niin kuin, ää, ni, niin, mahdollisesti vähän autioituvia rakennuksia sillä, että mahdollistetaan vaikka uudenlaisia tota, kokemuksia niin tekijöille kuin asiakkaillekin. Villi, vinkki vaan tähän kohtaan. Joo, se voi <laughs> niin olla. Kyllä on erilaisia tapoja elävöittää, kyllä, mm. nimenomaan. Palvelullistaminenhan voi olla yksi asia, että jos palveluiden määrä lisääntyy, mutta mikä olisi kurjinta olisi se, että jää paljon tyhjiä tiloja. Juurikin. Et, et, et jos meillä löytyy niinku vaihtoehtoisia niinku kaupallisia tai ei-kaupallisia, jotka joku muu maksaa, niin silloinhan se on ihan ok. Mm. Mutta tyhjät tilat, on, ne on hankala. Tyhjät tilat ei ole hyvä. Tuo on jännä, koska siis täällä, täällä ta mä nopeasti vedän koska mä tiedän, että me halutaan mennä seuraavaan aiheeseen, mutta, <coughs> mutta Tanskassa on tämä kauppakatu Ströget, jos, joka tehtiin kävelykaduksi 60-luvulla ja silloin sitä vastustettiin ihan, niinku, siis niinku, melkein tappouhkauksin. Niin se, se oli niin niinku, iso muutos kaupunkikuvaan ja monet vastusti sitä. Ja nyt se on paras asia, mitä köpys on voinut tehdä keskustalleen. Ja tietenkin Köpyssähän on vähän leudompi, keskieurooppalaisempi Pohjoismaa, jossa on ehkä kahden viikonlopun kesä niin, niin, tota, niin, niin se on vaikea kysymys, eikö se olekin? Että se, että, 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 se vaikuttaa siltä, että sun mielipide tai näkemysasia on se, että Suomessa ei toimi tämmöinen niin niin no, kävelykeskusta. Siis, Suomessa ää, on liian kylmä. En, en, en ole vastaan. Siis mun mielestä meillä on vaikka Espalla, niin meillä on älyttömän hyvät ää, niin kuin Mahdollisuudet kävellä tänä päivänä. Siellä on niin, sekä eteläiset pohjoisessa on kohtuullisen leveät kävelykadut, ja sitten sul menee keskellä puisto vielä. Niin, niin Paljonko se lisäisi, että jos sä vaikka suljet vielä siitä, niin yhden, että tuleeko sinne lisää kauppoja tai niin. palveluja, tuleeko sinne lisää sitten kojuja, jotka tuo sitten sitä elä elävöitymistä tai mikä se onkaan. Mä en vielä näe sitä niin, että, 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 että mä ehkä enemmän näen sen niin, että. että, että niin kuin, se elämä hankaloituu aika monelle, ketkä asuu siellä Etelä-Helsingissä, että miten sieltä pääsee sitten niin kuin pois. Niin ja jotenkin tuntuu, että nämä on aina vähän mustavalkoisia, että autot pois ja jalankulkijat sinne tai sitten autot sinne ja kaikki muu pois. Et, et kai autot voi olla keskustassa silleen, että siellä niinku vaan suunnitellaan asiat fiksusti, mutta, mutta en mä usko, että niin kauppapotentiaali on niin, niin, loputtomia, että me poistaa kaikki autotietä. Jotenkin me, meillä tulee tämmöinen eurooppalainen keskus, keskusta, että, tota, että siellä on varmaan jossain siinä välissä se, se totuus, niin kuin aika usein, ja totuus on varmaan välissä myös siinä, että, että tota sanomalehtiä ja ja niiden kuolemaa on povattu No Viimeiset varmaan 20 vuotta. Ja Saanko mä vielä hypätä joo, ennen kuin joo, toi? Niin, niin, mä haluan tuohon Tanskan malliin niin kuin ehkä ottaa sen verran, että jos sä siellä Kyöpenhaminassa soot, niin, niin äh, siellähän on selkeästi niin kuin jo pitkään niin kuin vastustettu, että tulee kauppakeskuksiin sinne ulkopuolelle sä et löydä Kööpenhaminan ympäriltä juurikaan automarketteja. Siellä on paljon kivijalkakauppoja, aika pieniä kivijalkaruokakauppoja. Ja, ja, ja tämähän on, kun Suomeen ja Ruotsiin on tehty niin kehille – isot automarket, tavallaan keskittymät, niin, niin se on selkeästi vienyt sitten niin kuin sieltä keskustasta sitä kaupallista vetovoimaa, mikä köpiksessä on onnistuneesti onnistuttu säilyttämään. Kyllä. Täällä on yksi iso, toinen semmoinen keski-iso, ja ne on kummatkin sellaisessa alueessa, että ne ei yhtään vie keskustan tuota liikennettä Kyllä. pois. Ja se on tosi, tosi fiksusti ajateltu. Joo, Kyllä. pahoittelut keskeytyvät. Ei mitään. <laughs> ei mitään, että oli hyvä, hyvä lisäys. Kyllä. Ää, niin, mutta piti sanoa vaan se, että, että tota, just yleensä se, se tuntuu, että se on aika mustavalkoinen se keskustelu, että kaikki kauppakeskukset kuolee ja kivijalkat, kaikki kuolee, kaikki menee nettiin. Tämä kaikki-keskustelu on, on ehkä vähän, ää, no se ei ole niin hirveän tuottosaa, mutta kuitenkin varmaan joku totuus piilee siinä, että, että tota, nettikauppa lisääntyy, ainakin jos katsoo nyt, että mitä on käynyt viimeiset 10-15 vuotta ja, ja mitä varmasti niin kun jatkuu, kun saadaan enemmän ihmisiä ympäri maailman nettiin ja siitä tulee turvallisempaa, nopeampaa logistiikkaa toimii. Uh, niin mikä on se tapa, millä kivijalka säilyy relevanttina? Ehkä jos se asettaa silleen niin sen kysymyksen, että mitä siellä tehdään. Paljon puhutaan siitä, että yhdistää offline ja online, ja, ja jotenkin mä en ole vielä ihan ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa, että se tuntuu, että se on vähän tämmöisiä niin sanoja, mutta mitä se, mitä se niin kuin parhaimmillaan on, semmoinen niin tosi hyvä offline ja online niin kokemuksen yhdistäminen? Joo, tässä on varmaan... Niin kuin Aika iso ero, jos puhutaan niin käyttötavarakaupasta tai ruokakaupasta. Kyllä, ja ehkä viittasin just käyttötavarakaupasta. Joo, no jos tuossa. mä ruo niin kuin ruokakaupassa niin mietitään, se on helpompi ja ehkä nopeampi käydä läpi on se, että et sähän saat verkon kautta rikastettua tietoa, sulla on paremmat kuvat. Jos me ajatellaan, että niin me halutaan vaikka seurata niin kuin jonkun tuotteen alkuperää, niin, niin sinne varmaan tulee jatkossa niin, että sä pystyt jollakin äpillä ottamaan sen alkuperäisen ja sitten se hyödyntää sitä verkossa olevaa koko tietoa ja, ja ketjuu siitä, niin tämän tyyppiset ratkaisut tulee varmaan niin kuin paranemaan siellä. Niin. Ja, ja Toki sitten kaikki allergeeni-kuviot ja muuta, niin sä pystyt rakentamaan itsellesi ruokalistoja, jossa sä eliminoit kaikki ne tuotteet, joissa on ehkä se sun allergeeni. Jos sulla on vaikka keliakia, että pitää gluteenittomia, niin sä voit rakentaa kaiken niin, että ei vahingossakaan tuu sinne niin sitä gluteenillista ruokaa. No sitten niin Tämä online-offline niin yhdistäminen käyttötavarakaupassa, niin se on aivan kriittistä, niin kuin ainakin jos mä mietin vaikkapa nyt sokoksen näkökulmasta, niin meidän niin kuin täytyy ehkä muuttaa sitä meidän ajattelumallia sillä tavalla, että ää, mehän voisimme tarjota sokoksen jokaiseen meidän toimipaikkaan, missä meillä Suomessa ylipäätään on toimintaa. Eli, eli siinä me saadaan sitä niin kuin ristiinmarkkinointia ja, ja pystytään nostamaan tiettyjä juttuja niin kuin, ja tuomaan ne tuotteet lähelle jokaista suomalaista. No mitä muuta me voitaisiin, missä me voitaisiin olla parhaimpia, voisi olla se, että me ymmärrettäisiin se suomalainen parhaiten, että me tiedettäisiin, että sulla on farkut on 32-32 ja sitten sulla on M-kokonen paita ja sitten sulla on kengän numero 43. Ja, ja, ja sitten kun mä tiedän, niin mä tarjoan sulle juuri niitä tavaroita, että tavallaan putsataan kaikki muu. Vähän sama kuin siinä allergeenikeskustelussa, niin näytetään vain ne relevantit tuotteet sulle. Mm. Ja sitä kautta niin kun me tuodaan siihen aika paljon rikastettua tietoa. Ja, ja jos me päästäisiin tähän näin, niin, niin kyllä mä näkisin, että meillä pitäisi varmaan olla se verkkokauppa niin kuin isompi, kun meidän isoin kivialkakauppa, eli sen pitäisi tuoda sitten taas niin kuin paljon lisää siihen. Ja puhutaan vaikka kosmetiikasta, niin kosmetiikassa meidän täytyy olla niin kuin aina merkeiltä hyvin laaja valikoima, jotta me pystytään sitä niin kuin myymään. Mutta jos me myydään joka pistees, jokaisessa kivijalkapisteessä kaikki ne keltaiset kynsilakat niin meillä tulee hirveä hävikki. Sille on aina kysyntää, mutta se kysyntä on aika pientä, jolloin olisi kaikista fiksuita pitää se valikoima yhdessä varastossa ja toimittaa sieltä se helposti sille asiakasomistajalle. Ja kyllä niin kuin tässä Omni ajattelussa on myöskin se, että jos me saadaan niin kuin asia, tolle asiakaspalvelijalle niin kuin hyvät äh, tieto. Tai käsitietokoneet, joista näkee saatavuudet eri paikoissa ja pystytään toimittamaan suoraan sulle kotiinne tai kokeiltavaksi siihen yksikköön. Nämähän tietysti helpottaa sitä elämää. Ja silloin meidän täytyy varmaan niin kuin sinne itse sokokseen sitten luoda niin kuin erilaisia elämyskuvioita. Et nythän meillä on vaikkapa hyvä olokampaamot ja, ja sitten siellä on kynsien laittoa ja meikkaamista ja muuta, niin se on siellä kauneuden puolella tärkeä osa. Meidän pitäisi sinne muodin puolelle pystyä luomaan myös niin erilaisia tapahtumia. Meillähän on aika hyvä kanta-asiakasohjelma, niin jos ajattelee tätä asiakasomista ja dataa, niin meidän pitäisi pystyä sieltä poimimaan niitä herkkuja ja tuomaan sitten juuri niille, ketkä sitä tarvitsevat. Mulla tuli mieleen tuosta asiakkaan käyttökokemuksesta ja tavallaan sen yksilön kokemuksen tärkeydestä ja sen vahvistumisesta koko ajan. Ähm, asiakkaan päätöksen vaikuttaa kolme konseptia, joka on hinta, käytettävyys ja laatu, ainakin tälleen ylätasolla, jos, jos mietitään. Mutta asia, mikä mulle tulee tässä mieleen ja mikä on itselle kanssa lähellä sydäntä, on sitten tota, tämä sustainability- agenda, joka tuntuu nousevan niin kuin neljänneksi ja, ja niin kuin jopa siihen kolmosenkin etenkin niin kuin nuoremman asiakaskunnan näkemyksessä. Ja tota, digitaalisuus on hirveän tärkeä ja tietenkin niin kuin elinehto myös ää, ää, kaikille organisaatioille enemmän tai vähemmän nykyään, mutta tota, hyvä kollegani niin Kari Peltonen sanoi sen hyvin, että sustainability on se uusi digital, että kun liikutaan eteenpäin, että miten se pitää ottaa huomioon ja, ja tota, mä nyt otan tämmöisen pienen sivutien, mutta mitä se tarkoittaa teille, mitä vastuullisuus tarkoittaa teille ja miten te, mikä se strategia on sen tuomiseksi äh, ja, ja vielä paremmin tuomiseksi asiakaskokemuksesta? Joo, Peltosen Kari olla mun vanha alainen Soneralta, että terveisiä Karille. Sanon, sanon. Nyt, tota, ää, meillä on vastuullisuusstrategia on tosi, tosi tärkeä. Meillä on strategian nimi on tehdä yhdessä parempi paikka elää. Joo, muistan tämän. Joo, ja, ja siellä on muutamia, siellä on aika paljon siellä sisällä erilaisia pieniä tekemisiä, mutta jos nyt nostaa niinku muutamia, niin, niin mehän haetaan sitä, että me ollaan hiilinegatiivinen 2025. Se on aika iso. Se on pitkä harppaus, ja me ollaan aika pitkä matka menty jo siitä, niin että siitä lähtötasolta, niin meillä oli ekaksi tavoite, että me ollaan pudotetaan 60 prosenttia, niin se me saavutettiin jo niin kuin 2019, ja sitten me laitettiin uutta tavoitetta siihen, niin, niin, niin tämä on jos ajatellaan, mitä tämä tarkoittaa tämä hiilinegatiivinen 2025, niin jokainen investointi, mitä me tehdään, on päätös niin kuin hiilinegatiivisuutta kohden tai siitä pois. Ja, ja kun meillä on vahva strategia, niin silloin me pyrimme, mun tavoite on, että osuuskaupatkin, nämä 19 osuuskauppaa aina valitsee sen Negatiivisemman niin CO2-näkökulmassa negatiivisemman vaihtoehdon. Ja musta me ollaan menty tosi hyvin siihen, eli kaikki osuuskaupat on sitoutunut siihen. Ja tänään just tuli tiedote, että meidän jakelukeskus Sipossa, josta menee periaatteessa puolet Suomen ruuasta, niin se on tänä päivänä hiilineutraali. Siellä on, en nyt muista montako sataa kilometriä, siellä on niin kuin lämpö maalämpökaivoja, sitten siellä on aurinkosähköä tuotu nyt sinne, niin kuin, sinne samalle tontille ja siellä tehdään paljon näitä asioita. Tämä on, tämä on niin kuin meille yksi tärkeä, tämä on niin kuin ehkä helpoiten viestittävissä oleva asia kanssa. No toinen vastuullisuus, iso asia, mikä meillä on se, että me halutaan myydä kotimaista. Niin, niin me myydään tänä päivänä jo ruoasta yli 80 prosenttia ja me halutaan pysyä kotimaisen ruokateollisuuden pääkumppanina, jotta ne pysyy kannattavina ja, ja hengissä. No sitten meillä on muita asioita nousee. Esimerkiksi 2030 mennessä me pyritään niin kuin, tuomaan se tietoisuus, että ihmiset siirtäisi enemmän ja enemmän kulutustaan kasvipohjaisiin tuotteisiin. Mm. Me ollaan laitettu sinne tavoitteet, että 2030 olisi 80 prosenttia kaikesta on kasvipohjaisia tuotteita. Wow. No, sitten meillä on taas niin kuin vaikkapa abc ni niin, niin, niin me justiin tiedotettiin, että me investoidaan näihin latausjärjestelmiin nyt koko Suomessa ja rakennetaan latausinfra niin, että se kattaa koko Suomen sähköautoille. Yeah. Sitten meillä on se niin kuin ihmisnäkökulma sitten, että meidän pitää varmistaa, että ihmisoikeudet toteutuu koko arvoketjussa. Ja Se on ehkä kaikista hankalin juttu, koska... Niin kuin, jos me Kiinasta niin kuin, tuodaan vaikkapa vaatteita, muotia, niin mihin vedetään niin kuin, se raja sitten aina? että Me tiedetään, että siellä tapahtuu jotakin ihmisoikeusrikkomuksia, mutta niin kuin, me ollaan kuitenkin sertifioitu se tehdas. Että nämä, nämä on niin kuin, hirveän hankalia kysymyksiä, sitten, kun näihin sukeltaa oikein syvälle, että, että mikä on niin kuin, oikein. Mm. Toi on niin jännä. Mulle tuli teidän teot vastaan tuossa ehkä vuosi sitten, kun oli, oli jotain yhteistyötä ja, ja mietittiin S-ryhmän kanssa asioita. Ja mä en ollut tietoinen siitä ja mä uskon, että en, en tiedä, että onko se vaan mun huono yleissivistystä vai tietääkö ihmiset, että te olette oikeasti niin kuin vienyt asiat aika pitkälle aika nopeasti. Ää, et yleensä kun, kun puhutaan vastuullisuudesta, niin näkee just, että 2030 mennessä niin tiputetaan puolet ja, ja, ja. tämmöisiä. Ja ne on aika pitkällä tulevaisuudessa. Ja, ja, se, että, että niin kuin teidänkin kokoinen firma pystyy lyhyessä ajassa tai niin kuin jo 2019 niin tiputtaa noin paljon ja te olette Suomen isoimpia aurinkovoimantuottajia, mun käsittää, isoin, isoin joo. just niin, niin kaikkia tämmöisiä. Niin kuin, ja suurimpia tuulivoimantuottajia. tuottajia Niin nämä menee helposti tietenkin vähän ohi, koska niin kuin kuluttaa, te olette ABC ja S-Market tavallaan mm. niin kuin karikoiden. <laughs> Mä voin antaa sulle sen verran äh, niin kuin armon tässä näin, että et, et, sä et ole huonosti tietoinen. Me, me ei olla vielä viestitty sitä riittävän vahvasti. että Meillä al alkaa nyt tai on alkanut tämmöinen uusi s kampanja Siellä on, olette ehkä Helsingissä huomannut, että niin tehdään hävikistä hyvikkiä-kampanja. Se on yksi osa sitä, niin, mutta siellä tuodaan myöskin esille näitä meidän erilaisia ilmastotekoja, mitä me tehdään. Et esimerkiksi kun me vaihdetaan kaikki meidän myymälöiden kylmälaitteet hiilidioksidilaitteeksi, eli ne on luon, luonnon aineella jäähdytettyjä, niin se tehdään nyt seuraavan vajaan kymmenen vuoden aikana. Siellä on toki EU-laki, joka sen niin edellyttää myös, mutta se tulee aiheuttamaan monelle siinä niin plus-miinus äh, tulostason äh, kieppeillä pyörivälle yritykselle niin kuin haasteita, että kannattaako tehdä sitä isoa investointia. Mm. Oletteko te... Onko näitä asioita helpompi tehdä osuuskunta kuin pörssiyhtiönä? En mä tiedä helpompi, mutta sanotaan, että se kuuluu niin kuin meidän DNAhan. Niin kuin sanottu, niin meidän niin missio on tehdä yhdessä parempi paikka elää. Niin Tämä on tosi hyvä selkäranka siihen. Niin ja, ja jos mä mietin niin kuin omaa niin kuin tehtävääni nyt, niin tämähän on aika merkityksellinen, kun pystyy tekemään näin isoja merkityksellisiä asioita. Mulla oli ministeri Vanhasen kanssa oli tässä, Kuukaus sitten palaveria. Me käytiin läpi näitä niin kuin, hiilidioksidipäästöjä ja sitten keskusteltiin, meillä on tällainen iso juttu, projekti, jossa on mukana meidän tavaran toimittajat. Ja meidän tavoitteena on vähentää siitä meidän arvoketjusta miljoona tonnia hiilidioksidia niin 20 2030 mennessä. Sitten ministeri Vanhanen totesi, no toi on kyllä tosi paljon, että, että, että jos niinku niin kuin liikenteen päästöistä halutaan puolittaa CO2, että se on laskennallisesti oli siinä vaiheessa 1,5 miljoonaa. Mm. et me pystytään niin melkein se koko päästö ja mm. nyt kun me ollaan laskettu, niin tällä hetkellä että liikenteen päästöjen puolittaminen olla niin kuin 1,15 miljoonaa tonnia. Et me pystytään melkein niin se sama potti ottamaan pois tästä meidän arvoketjusta, niin ovat on niin tosi merkityksellisiä juttuja. Niin se on, teillä on sen verran volyymiä, että tota oikeasti ne päätökset, mitä tekee, niillä on, niillä on merkitystä. Ja, ja tota, tietenkin se tuo, tuo, tuo mukaan tota kautta myös positiivista painetta ää, muillekin. Ja sitä kautta, just, että kuluttaja totta kai kiinnostaa nämä asiat entistä enemmän, niin, niin tota, se ei varmaan ole huono, huono asia olla noiden asioiden eturintamassa. Jos mä tuohon nostin nämä kuluttajat, niin, niin, niin hävikkihan on tänä päivänä ruokakaupasta noin 2 prosenttia. Se on aika pieneen mennyt jo tänä, tänä päivänä, että se on tosi, tosi tehokas. Mutta missä sitä hävikkiä vielä on, se on siellä kotitaloudessa, eikö niin, että meiltä kaikilta menee pilalle tuotteita ja sitä kautta tulee sitä hävikkiä. Niin se on paljon isompi ja jos me halutaan saada vaikuttavuutta, niin meidän pitäisi pystyä vaikuttamaan siihen kotitalouden hävikkiin. Kyllä. Tuo vastuullisuus, äh, kiinnostaa vielä kysyä teidän näkökulmasta, kun puhutaan näistä pitkän aikavälin pro, äh, men, tota, äh, projektioista. Esimerkiksi sä sanoit, että vuoteen, 80, ei, kun, anteeksi, vuoteen 30 mennessä 80 prosenttia tuotteista olisi kasvispohjaisia. Kasvipohjaisia, Kasvipohjaisia, joo, Kasvipohjaisia. Niin, niin, niin mihin se Mihin se perustuu? Mä enemmän kysyn, kyse, niin kuin kysyn enkä kyseenalaista, siis minusta se on hyvä juttu. Siis. Mietin vaan, että mikä se ajatus siinä taustalla on, että onko se ajatus siitä, että halutaan ohjata tämmösen, niin vastuudentunnon kautta vai nähdäänkö se niin kuin hyvänä bisneksenä jopa tulevaisuudessa? Että, niin kuin onko kysyntä tuolla tasolla vuonna 2030 projektioiden mukaan? No, jos miettii bisneksenä, niin outli. On, on, nyt listautumassa ja oliko sen valuaatio 11 miljardia dollaria. Et, et, et kai se niinku, kertoo jotakin siitä, niin sitten meillä on Beyond Meatit ja muut, mitkä on niinku listautunut niinku valtavilla valuaatioilla, niin odotuksethan on niinku, teollisuuden puolelta tosi kovat. Mutta niinku, meidän tehtävähän ei ole tuputtaa. Meidän tehtävä on jakaa tietoa siitä niin ja tuoda niitä vaihtoehtoja sinne. Niin, jos mä katson vaikkapa Viisi vuotta taaksepäin ja puhuttiin luomutuotteista, niin luomutuotteista 90 prosenttia jouduttiin heittämään pois. Koska ne ei ollut oikein hyvän näköisiä ja sitten ne oli kalliita. Silloin vain ne hardcore, niin kuin luomuihmiset, osti niitä. Mutta pikkuhiljaa se tietoisuus siitä on noussut. Hokelanto on tänä päivänä Suomen suurin luomutuotteiden myyjä. Niin siellä niin kuin volyymi nousee, laatu paranee ja hinnat putoaa. Tämä, niin tämä on markkinatalous tavallaan hoitaa sitä, niin tämä on ehkä vastaus siihen sun kysymykseenkin, että kun alkaa tulla kysyntää ja, ja tarjontaa ja sitten tulee myöskin sitä liikevaihtoa niin, niin kaikki kaikki hyötyy siitä niin Kyllä. Jep. Se on mielenkiintoinen suhde, se, että, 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 kauppana pitää vastata kysyntään, mutta samalla jollain tavalla kuitenkin ohjata sitä kysyntää, jos on vastuussa siitä, että mitä tarjoaa. Ja se, on, se on jännä suhde ja jännä tasapaino, voi kuvitella, kun sen parissa tekee työtä. Mä vielä tästä luomusta ehkä sen verran, että, että silloin viisi vuotta sitten, kun kysyttiin asiakkaalta, niin asiakkaat 90 prosenttia sanoi, että ne haluaa ostaa luomuun ja, ja sitten kuitenkin se oli se 10 prosenttia, jotka osti sitä. Niin. Et, Että on aina, niinku, et se vie aikaa ennen kuin se kuluttajan niinku, halut muuttuu käyttäytymiseksi. Mä haluaisin kysyä tuosta osuuskaupan tulevaisuudesta vielä ja erityisesti tästä asiakasomistajuuden roolista. Se on toki se on niin paljon enemmän kuin vaan vaikka bonuksien jakamista, ostoksista. Miten sä näkisit, millainen asiakasomistajuuden rooli on tulevaisuudessa? No kyllä me nähdään, että se on yksi meidän niin kuin kilpailueduista, mm. kun me tapellaan näitä isoja kansainvälisiä jättejä vastaan, niin, niin, niin meidän pitää niin kuin kyetä viestimään se paremmin. Ja jos me mietitään sitä vaikkapa yksittäisen asiakasomistajan kautta, niin meidän pitää pystyä kertomaan se hyöty, mitä asiakasomistaja saa siitä, että se käyttää meidän palveluita. En, niin kuin lähtökohtaisesti meillä pitäisi olla aina edullinen se ostoskori. Sitten sen, sijaan, sen lisäksi saat vielä 5 prosenttia boonusta. No, sitten sulla on se vihreä kortti. Sulla on ilmainen tili pankissa tai monta tiliä. Sä voit avata sinne monta tiliä. ja Sitten sä et maksa siitä visakortista niin kuin mitään, että sekin on ilmainen. Niin siinä on jo iso kasa etuja. Sitten on paljon muita etuja, mitä tulee vuoden varrella, vaikkapa ravintolasta asiakasetu viini, niin, niin sä saat sen, tai asiakasetu champagne, kun meet sinne, niin, niin ne, ne on niitä hyötyjä, mitä sä siitä saat. Sitten sulla on erilaisia asiakasomistajalle kohdennettuja tarjouksia, etuja. Oli ne nyt sitten vaikka hotelleissa tai auton pesuissa, niin, niin, näistä kaikista kertyy se, että osuustoiminnan tavallaan se ideahan on se, että käyttämällä niitä palveluja sä säästät. Ja, ja sitä, sitä, me niinku koitetaan tehdä ja, ja, ja on meillä vielä pitkä matka siinä niin, että, että, jokainen suomalainen niinku ymmärtää sen, niin vihreä kortti ja bonus on aika selkeästi ymmärretty. Sitä viestittiin pitkään, mutta nyt meidän pitää tuoda siihen myöskin tätä lisä, elementtiä, että, että, että me oikeasti osataan kertoa, kuinka kannattava sijoitus se on se osuus kaupan jäsenyys. Mitkä teidän riskit? Te olette tosi isoja todella monella toimialalla ähm, ja teette paljon, ainakin tämän perusteella niin paljon tulevaisuuden valintoja, jotka tukee ainakin niitä trendejä, mitä, mitä tuolla näkyy, mutta mit, mitkä on ne asiat, jotka niin teidän tyyppisen Rakentee, rakenteen ja yhtiön rakenteen voisi mahdollisesti tuhota tai ainakin, ainakin pienentää sitä merkittävästi? No sanotaan, että yksi positiivinen asia on ainakin se, että meitähän ei koskaan voi myydä ulkomaille. Että me ollaan varmastikin ainoa yritys Suomessa, joka se pysyy ohutua, jos niin, su suomalaisena. Mutta tota, mitkä ne riskit on? Riskit on varmaan se niin, että, että, että meidän niin – Teho, että me ikään kuin luotetaan siihen osuustoimintaan, eikä me pidetä meidän tehokkuutta niin kuin sillä tasolla, että me oltaisiin kilpailukykyisiä. Meidän pitää pystyä kuitenkin olemaan kannattavaa liiketoimintaa. Ennen kaikkea, jos me ajatellaan mikä on se raja, niin meidän pitää pystyä tekemään kaikki tulevaisuuden investoinnit. Että se on se raja, koska mehän ei jaeta sinällään niin kuin osinkoja niin kuin normaalit yritykset, niin, niin omistajille se jaetaan edullisempien hintojen muodossa, bonusten muodossa. Sitten voidaan, jos meille kertyy paljon pääomia, niin me voidaan tehdä ylijäämän palautuksia omistajalle ostosten suhteessa. Niin, niin se tavallaan veltostuminen siinä niin, niin kuin tehokkuudessa, niin se on meidän varmasti isoin riski, Että siitä Meillähän ei ole samanlaista kirittäjää kuin vaikkapa pääomasijoittajien omistamalla yrityksellä, niin ne pääomasijoittajat vahtii niin kuin jokaista senttiä siellä tosi tarkasti. Samaten niin kuin osakeyhtiöt, jos ne on pörssissä, niin kyllä pörssi vahtii ja kertoo, että meneekö, tehdäänkö me niin kuin oikeita asioita oikein. Niin meidän pitää kirittää, että siinä on niin kuin tavallaan meidän johdon, ISO haaste niin kuin pitää se kunnianhimon taso riittävän korkealla. Et, et meidän pitää riman nostaa korkealle, me ei pelata enää niin SM-liigaa, vaan me pelataan NHL. Meidän pitää voittaa niin kuin ne kaikista parhaat. Sitten meidän pitää tuoda niin kuin rytmiä, niin kuin tekemisen rytmiä niin kuin tiiviimmäksi. Et me ollaan nyt tuo, tuomassa ketterän kehittämisen malleja. Ne on ehkä vähän uusia. kun on aikaisemmin todettu aina tai totuttu tekemään projektit alusta loppuun niin, että ne tiedetään jo siinä päivänä, kun se aloitetaan, millä se näyttää, kun se loppuu. Mm -hmm. Ja tämä on aika iso muutos niin kuin kehittämisen kulttuurissa ja yrityskulttuurissa, miten me se tehdään. Ja sitten meidän suuri mahdollisuus on se, että me pystytään aina niin kuin pilotoimaan eri osuuskauppojen kanssa ja, ja, ja niin kuin saadaan aika nopeasti feedbackia. Et siitähän kauppa on varmasti paras toimiala, että kun sä teet jotakin muutoksia myymälästä tai verkkokaupassa, sä näet välittömästi sen tuloksen. Sitä pystyy mittaamaan ja sitten sä pystyt kopioimaan, skaalaamaan sen nopeasti. Kyllä. Noista NRistä puheen ollen, niin öö, mitä sä... Mä en ole siis kysymässä Stanley cup vaan siis on kysymässä, että mitä, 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 Amazon tai joku tämmöinen, öö, sit, sitten kun jos tulee, niin Millä mielellä kuitenkin niin kuin puhutaan firmasta, joka on Etelä-Korean tota koko luokan, mitä tulee arvotukseen. Miten, miten, niin. Sehän on jo Suomessa aika pitkälle, niin jokainen teistäkin varmaan käyttää jotakin Amazonin palvelua, niin, niin tota, niin kuin, kyllä ne, ne, on täällä, ne voi tulla tänne isommin ja resurssithan niillä on niin mittaamattoman isot, et, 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 kyllä ne voi tulla iso, isostikin tänne näin, mutta niin kuin, ehkä mä palaan tuohon edelliseen, että, että mikä, Heillä niin kuin data on, on se keskeinen, että, että siitä, miten me käytetään niiden palveluita, mitä palveluita ja muita, niin, kuin, niin ne pystyy aika hyvin muodostamaan kuvan, minkälaisia asiakkaita me ollaan. Kyllähän meilläkin on tosi rikasta dataa. Me ei olla ehkä vielä täysmääräisesti pystytty hyödyntämään sitä. Niin, mutta jos mä niin ajattelen vaikkapa nyt, mitä me löydetään tästä S-mobiilista, että jos sä käytät vihreätä korttia, niin, niin S-mobiilista me ollaan jalostettu sitä dataa niin, että sä pystyt näkemään, mikä on sun oma hiilijalanjälki siinä niin, niin kuin sun ostoksissa, tai mikä on sun kotimaisuusaste. Eli, eli nämä on linkattu nyt suoraan siihen meidän vastuullisuusstrategiaan, että, että ne löytyy täältä näin, tai kuinka paljon sä syöt hedelmiä ja vihanneksi. Tai miten paljon sulla on suolaa sun niinku ostamassa ruuassa. Niin näitä tulee ja mä uskon, että, että tässä on varmasti yksi semmoinen mahdollisuus, kun me pystytään kehittämään tätä niinku pidemmälle, niin me voidaan tuoda jotakin lisää. No käyttötavarakaupassa, niin meidän täytyy tuntea ne suomalaiset, eikö niin, että, että, että niinku antaa juuri niille, että jos mä menen ostaan sieltä vaikkapa sähkölampuu, niin sieltä tulee... 1,5 miljoonaa niin kuin, mahdollisuutta ja sitten niin siinä alkaa kova työ, että mikä tänne Suomeen sopii ja, ja, ja muuta, mutta ehkä meidän suomalaisena toimijana pitäisikin laittaa ne 5 tai kymmenen, jotka varmasti sopii tähän näin. ja ne on eri hinta- ja laatudimensioissa, niin, niin sitten siinä olisi niin kuin, hyvin palveltu sitä meidän omaa asiakasta. Kyllä ja kyllähän se niin kuin, ainoa asia, mikä on vähän hämmästyttänyt, Äh, niin kuin kaikessa suomalaisessa verkkokaupassa on se, että välillä mä saan Amazonin kautta niin jenkeistä tänne, eikä se ehkä tule jenkeistä, tulee varmaan Saksasta jostain niin kuin keskuksesta, ymmärrän, mm. mutta kuitenkin niin tällä tavalla mielikuvallisesti niin nopeammin kotiin jonkun tuotteen kuin suomalaiselta verkkokauppayritykseltä, ja se on varmaan yksi osa tätä, että kyllä se on pakko, jos sä oot tässä maassa, niin pakko pystyä toimittamaan se nopeammin kuin joku, joka, joka ei ole täällä. Joo, tämä on varmasti yksi semmoinen niin kehitys, vaihe, mikä meidän täytyy käydä ennen kaikkea tässä käyttötavarassa läpi. Ruoassa ruuassa varmaan tulee erilaisia, niin että sulla on viikko jotka on, niin kun, voi olla vähän sanotaan väliemmin toimitettu. Sitten sulla on täydennysostokset ja sitten sulla on semmoiset kriisi, mitkä sä tarvit, että puuttuu joku aine. Niin, niin näihin tulee varmaan jokaiseen niin oma palvelu. Niin kyllä meidän pitää sitten sinne käyttötavaraankin löytää se niin, että se on, että Joo, myönnän. Meillä on vielä tekemistä paljon sen kanssa, että me ollaan vasta niin alkumetreillä. Joo, kyllä. Mutta tota, onko se ehkä semmoinen se viimeisellä kysymyksen, niin, niin miten niinku noin iso toimija, kun te katsoo esimerkiksi, tota, paljon puhutaan last mileistä eli niinku ihan viimeisistä, viimeisistä toimituskilsoista ja siinä puhutaan, että siinä tavallaan piilee se, se niinku, isoin arvo, koska se on siinä, missä se, se nopeus mitataan, että verrattain nopeasti saa varmaan jokainen toimija asiat jonkin jakelukeskukseen tai johonkin välivarastoon, mutta se, että miten nopeasti tulee kuluttaja ovelle, niin se on ehkä se, se tulevaisuuden mittari, niin tota, miten niin kuin iso toimija miettii sitä, että et lähettekö te niin rakentaa sitä valmiutta nimenomaan teille itselle vai tuleeko se kumppaniverkoston kautta vai, vai onko se peli niin kuin, no se varmasti ei ole menetetty, mutta että onko se silleen, niin että tämä on niin kuin Voltin, tai vastaavien yrityksen heiniä ja, ja tota, te vaan katsotte, että teidän tuotteet on niissä valikoimissa vai mikä, mikä se niin kuin ajatus noiden tuon ympärillä on? No kyllähän varmasti niin kuin näillä eri pelureilla niin on, on tahtotila päästä niin kuin siihen asiakkuuteen kiinni, että asiakkuushan on aina se arvokas osa ja ja meillä on ollut asiakkuus aina niin kauan, kun se ostetaan tuolta kivialasta, niin se on mei, ikään kuin meidän asiakkuus. Mutta jos siihen tulee väliin joku toinen, niin, niin sitten meidän täytyy, ja meillähän on verkkokauppatoimintaa, että kyllä me nähdään se last mile. Ei se ole niin tehokasta vielä kuin se voisi olla. Sitä täytyy koko aika tehostaa. Niin kuin sanoin, niin meillä on näitä dark storeja, Micro Fulfillment Center-kuvioita käynnissä, niin sitten on sitä myymäläkeräystä, sekin tehostuu koko ajan. Ja ja, ja sitten miten sen saa sen toimituksen sitten vielä tehtyä niin, että se menisi niin kuin tehokkaasti. Ja ravintolapuolella sitten niin kuin, siellä on kovia kilpailijoita nyt jo nämä, nämä mainitsemasi Voltit ja Foodorat, niin, niin heillä on sinne ja he tekevät niin pääsääntöisesti sitä. Niin kyllä meilläkin meillä on äh, niin kuin ollut omia harjoitelmia, mutta ei ne ole hirveän tehokkaita vielä ollut. Että siihen täytyy tehdä koko aika työtä. Että kyllä me ollaan kiinnostuneita niistä ja siitä last mileista. Kyllä, ihan varmasti. Ihan varmasti. Meillä oli tämä kotona.fi Tuotiin, kun tämä pandemia alkoi, niin se oli tosi nopeasti kehitetty järjestelmä. Ja yleensä nämä nopeasti kehitetyt järjestelmät, niin ne tuo sille kuluttajalle varsin hyvän tuotteen. Mutta siellä takana sitten se prosessi on aina niin kuin tosi raskas, että se pystyt Varmasti niin kuin, pitämään ne lupaukset. Meillähän niin kuin, on ehkä se isoin haaste on se, kun on iso ja vakiintunut toimija, niin silloin on tosi tärkeää, että lupaus ja lunastus kohtaa. Et, et siinä, siinä on se maineriski sitten, jos me niin ja sekundaa, niin, niin se, se kyllä iskee aika kovaa. Kyllä, se on just näin. Hei, kiitos tästä. Tohta, tämä on ollut tosi mielenkiintoista. Ää, kiva, kun pääsit, pääsit mukaan vieraaksi. No niin, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Kertokaa, että kuinka monta prosenttia teidän ruokavalioista kasvisi pohjana vuonna 2030. Ja palataan taas ensi jaksossa. Oh, palataan. palataan. Moi moi, stay safe.